Moi, täällä Tixer Kraus. Tänään mun kai ei tullut kukaan muu, koska ei näkään ehtinyt. Tai ei voinut. Eikä vastannut. Ja toinen on, että mä välään Pinkman Slappingiin tää Skydoors Minecraftin servulla. Joka on tällainen servu. Tappalainen. Ja tämmönen Pinkman Slap on sellainen, että sun pitää pitää avaruuteen tai tappaa joku. Heti voi saada kaikki OP-kamaa ja sellainen. Ja sitten jos sä voitat, sä saat kaikki kivaa. Tai et saa. Sä saat coinseja, mitä sä voit ostaa jotain. Mä voin katsomaan statsia. Miksi mä voin ikinä nytten 1.8 katsomaan statsia? Mä oon niin hyvä, että mä oon uittanut varmaan 50 kertaa, kun mä oon vähän lanittanut. Kuinka paljon mulla pitää? Varmaan 100 kertaa. Oikeesti. Mutta ei vaan sanoa. Mä sitten kerron teille, että täällä on yksi avaruuteen meneminen reikä tuonne ensin. I kill you and dagger! Näin vielä yksi tyyppi. Täällä pitää olla 4 tyyppiä alkaa. Onko se täynnä boovia? Vähän. Ja vielä yksi tyyppi, niin sitten me päästä peliin. Päästä peliin. Silmällä mun pitäisi yrittää tappaa tätä ääriliskoa. Missä se reikä olikin? Oota. Onko se tässä? Joo, se on tuolla. Mikä mulla on? Mä en voi vaihtaa tätä Peaceful, jos voisin, niin sitten toi Edge-rakakki ei just tuolla. Ei oo reilu. Aivas. Mä katson vähän ruudussa, jos täällä ei oo mitään. Hei, tää alkaa. Jes. Kato. Sitten tää on tällainen tyyppi. Ensiksi oli joku keppi. Oh. Miks mä tulis? Ai joo, tää on se yksi pakki. Mä en halua tulis, kun mä aloitan. Ai joo, täällä. Sitten jossain arkussa on kaikki kiva. Täällä on ainakin opalle. Sitten yhdessä on kaikki liekehtivä kakkonen ja kaikkea sellaista. Lentääks toi? Onks toi hacks? Hacks. Eish! Oikeesti yksi on hacker. Mutta mä en vielä kuollut. Jos mä vasta kuolin. Ja pitää tappaa toi sitten kuolemalla. Eikä tappamalla, jos oli fine. Blackinkin, myrkky. No! Oikeesti. On niin potuttaa, kun täällä on häkkäreitä. Tai jos on vippi, mutta en mä tiedä, miten vippi voi mennä. Ei tuolla oli joku. Oija! So. Knoppa käksä. Nyt se niinku on. Sitten jos mä otan tän maahan, niin tää syttyy, niin se on hyvä asia. Oija. Oija. Noin. Ei vieläkään. Eikö se vieläkään oikeesti oo hacks? Nyt se vastaa kuule. Yes! Yes! Oikeesti mä oon niin iloinen. Itelleni. No, mä oisin yrittänyt ottaa ton TNT tonne. Ei hitsi, toi bovi on paha, toi bovi on paha. Täällä on jotain juttuja aina. Kuole, oikeesti kuole. Mä kuolen. Yes, opa apple. Golden apple.
Nyt sä et tapamaan. Nyt sä et tapamaan. Nyt sä et tapamaan. Yes! Mä tapoin sen. Oikeesti mä oon niin paljon siitä. Yes! Näkymättä. Täällä on niin hyvä juttu, jos oot näkymättä. Ii, mun tänä nuoli vielä. Kiva. Jes, täälläkin on. Kukaan ei ottanut tuota nuolia vielä. Ah! Miksi mä tonne reikään oikeesti? Miten ihmeessä? Toinen kysymys. Nää! No. Toikin kuoli. Hei, jes! Bovi, jes! Ei! Miten toi skämmäs sen multa? Nyt mä en toi vielä. Näin. Ei toi näkymätön! Toi on se... Nateenapa, ei hitto tois. Mä johonkin muun pigmenin, mä en mene kakkosen, ei ykkösen, koska se tyyppi häkkeri. Kun se skämmäs mut vielä se bovin. Tää oli kuka? Tää ei oo fulli oikeesti. Onko se oikeesti? No. Manja. Nopeasti se. Sit on aina hauskaa. Jee, vanha televisio. Aipas. F5 tulee aina takas. Hei, musta. Jee. Tätä eeppiseltä oikeesti. Menen takas. Mitä tyyppi näyttää? Vähän. Mä otan F5. Nää. Se tuli takas. No. No. Ei sitten. Mä yritän tappaa kerran se. Ei se kun miso. Onks tuolla? Joo, mut tuu peräs! No, tuo oli tässä. Koska kukaan ei vielä tuntele Pigmenin läppäri, koska täällä oli hacker toinen syy. Ja koska en tiedä enää mitä mä tekisin, niin mä sanon moro.